oikein hyvää sunnuntai keskipäivää kotimaisen jalkapalloilun ystävät. Ja tervetuloa suoraan lähetykseen Eerikkilän urheiluopistoon Jari Litmanen areenalle, jossa huuhkajaturnaus 2022 huipentuu finaaliin, jossa kohtaavat eteläisen alueen Team Pohjanpalo ja läntisen alueen Team Radetski. Kanssani täällä selostamossa on lännen aluevalmentaja Teemu Eskola. Tervetuloa Teemu lähetykseen. Kiitos paljon. Tässä on nyt torstaista asti 2008 syntyneiden poikien tämän vuodesta turnausta vedetty. Ja kyseessähän on siis tapahtuma, jossa eikö ole niin, että viimeinen ikäluokka, jossa ei virallista maajoukkuestatusta vielä ole, joten tämä on vähän semmoinen katsonta siinä vaiheessa, että missä mennään tämän porukan kanssa. Joo, tämä on tässä ikäluokassa ensimmäinen tämmöinen valtakunnallinen pelaajakehitystapahtuma, johon on kerätty yli 200 pelaajaa, potentiaalista pelaajaa ympäri Suomea, ja toi ikäluokalta sitten tästä käynnistyy alueellinen maajoukkuetoiminta ja itse asiassa ihan maajoukkuetoimintakin. Marraskuussa on ensimmäiset maaottelut tuolla Serbiassa. Serbia, Montenegro ja Kreikka ovat kolme ensimmäistä vastustajaa tällä ikäluokalla. Ja Team Radetski pelaa mustassa asussa, Team Pohjanpalo sitten sinisessä. Ihan vähitellen meillä koko paketti tässä valmiina starttaamaan. Käydään hieman noita pelaajia sitten enemmän läpi tuossa ottelun aikana. Ottelun kesto 2x30 minuuttia ja joukkueet tulevat vaihtamaan kaikki pelaajat sitten tauolla. Se on etukäteen jo kaikilla tiedossa ja se on myöskin osa tätä tapahtuman ydintä ja luonnetta. Joo, eli kaikki terveenä olevat pelaajat pelaavat vähintään 30 minuuttia. Lähtökohtaisesti jokuisi on valittu 20 plus 2 pelaajaa ja muutamia tietysti luonnollisesti on jo jääneet sivuun turnauksen aikana, kun on tullut kolhuja tai muita, mutta aika hyvin ymmärtääkseni molemmilla finalisteilla on terveystilanne säilynyt positiivisena, että paljon tulee vaihtoja tauolla. Sikälikin mielenkiintoinen matsi, että nämä joukkueet olivat samassa alkulohkossa, eli meillä oli 3-4 joukkueen alkulohkoa ja nämä joukkueet kun kohtasivat jo avauspäivänä, silloin Radetski johti tauolla 5-0 ja Pohjanpalo voitti toisen jakson 6-0, eli 6-5 oli lopputulos, että ainakin maaleja nähtiin alkusarjassa. Niin alkusarjassahan näissä 4 joukkueen lohkoissa formaatti toimi siten, että jokainen puoliaika tai puolisko oli aina yhden ottelun arvoinen, josta pisteitä jaettiin ja näin ollen siis näiden joukkueiden kohtaamisesta molemmat joukkueet saivat sitten täydet pisteet siitä omasta puoliskon voitostaan. Kyllä vaan, siinä 3 pistettä tuli molemmille ja nyt kun meillä oli 3 lohkoa, niin Radetski voitti lopulta lohkonsa ja Pohjanpalo oli turnauksen paras lohko 2 ja sen takia meni sitten niin kuin 4. joukkueena välieriin ja toi erittäin hyvä formaatti sikälikin, että jos sä oot monta maalia päästänyt ekalla jaksolla ja kaikki pelaajat vaihtuu, niin ne seuraavankin jakson pelaajat saavat niinku aidon mahdollisuuden voittaa ja kilpailla, että vaikka se eka olisi mennyt miten. Ja näin lähtee homma välittömästi käyntiin siten, että Team Radetski antaa siellä aika hyvää painetta alireensa alisaideihin voimin sinne Pohjanpalon puolustukseen ja ahdasta on nyt kovasti Pohjanpalon puolustuksella päästä tuolta omalta alueelta pois ja näin ottelun ensimmäinen laukaus välittömästi ensimmäisten sekuntien aikana, joten vahva startti siinä Radetskin porukalta. Joo, Aliresa on mielenkiintoinen pelaaja, hän on Tampereen kisatovereista ja pelaa ikäluokan 3. korkeammalla sarjatasolla eli ikäluokan 2. divarissa. Teki välijärässä 3 maalia. Niin, välijärissähän Team Radetski voitti Team Sparvin lukemin 10-1. Ja Team Pohjanpalo voitti Team Raitalan lukemin 4-0 ja Pohjanpalon kaikista maaleista vastasi siinä juurikin painetta Radetskin maalivahti Niilo Husulle antava Alberto Velasquez, joka on iskenyt toistaiseksi 11 maalia tässä turnauksessa. Se on aika paljon, kun miettii, että Pohjanpalon joukkueen kokonaisuudessa on taitettu tehdä 16 maalia. Niin. Joo, ja valtava maalitahti per peliminuutit, että kun hänkin on pelannut vaan niitä lähtökohtaisesti puolikkaita matseja, niin siinä on maalitahti ollut melkoinen. Että hän teki myös Radetskia vastaan siinä avausottelussa 5 maalia. Rasmus Tuomi nostaa nyt
Radetskin joukkueen peli ja pallo sinne oikeaan laitaan Otto Eloluodolle, joka hyvillä harhautuksilla, hyvällä haastolla ajaa siihen boksiin. Vasurin veto kuitenkin blokataan ja näin saa pohjan pallon porukka purun keskialueelle. Siellä Tomi Väkiparta Radetskin joukkueen puolustuksessa yhdessä Rasmus Halosen kanssa hoitavat tuota musta-asuisen Team Radetskin keskuspuolustusta. Alpio Rashikap numero 15. Oikea laita puolustaja ja Alec Edman sitten numerolla 8 tuolla vasemmassa laidassa. Edman Kaapon pelureita, Kaarinan poikien pelureita ja Rashika FC Interistä. Nyt tulee jälleen, tai ensimmäistä kertaa oikeastaan, ei voi sanoa, että jälleen, kun ensimmäistä hyökkäystä vähän vaarallisempaa sellaista luo siellä pohjanpalun porukka, mutta hyvin hoitaa Radetskin puolustus tuon. Niin sanoit, otetaan hieman kiinni tästä turnausformaatista vielä, sanoit, että 200 pelaajaa on täällä. Onko tämä täällä nyt viides vuosi, 2017 taisi olla ensimmäinen kerta, kun tämä on järjestetty ja korona taisi siinä yhden vuoden vielä välistä vai? Joo, tai siis korona ei vienyt, että me ollaan päästy aivan kahtena viime kesänä järjestämään. Nyt Max Nieminen tulee sieltä vasemmalta, katsotaan, ei taida juuri ehti pallo. Joo, niin päästiin järjestämään, mutta jouduttiin siirtämään tästä kesäkuulta elokuulle ja toi perinnähän on hyvin pitkä, eli 73 vuodesta, eli ensi vuonna tulee 50 vuotta ensimmäisestä piirijoukkue kautta Pohjola Cupista, ja tämä on sen suora seuraaja. Täällä huuhkajaturnausformaatilla niin ollaan nyt toi 2003 syntyneistä edetty, eli tässä on enemmän myös osaamisen kehittämistä mukana, ettei ole pelkästään pelaajatarkkailu. Et meillä on valmentajat täällä koulutettavina, ja toi erotuomarit ja videoanalyytikot ja maalivahtivalmennus on mukana, että on semmoista niin kuin myös osaamisen kehittämistä paljon ohjelmassa. Et pelaajia on se 22/12 jengiä ollut, eli semmoinen 250 on se kokonaisvahvuus. Ja Ahvenanmaalta Lappiin on pelaajia, että on tosi iso kattaus ympäri Suomen. Ja se tässä formaatissa on kyllä huomionarvoista, minkä hienosti nostit siinä juuri esille, että kun ei ole pelkästään pelaajista kysymys, vaan on kokonaisvaltaisesti kaikista toimijoista, jotka tämän jalonlajin ympärillä toimivat vuodesta toiseen. Jälleen tulee sitten vauhdikkaasti Velasquez ja haastaa koko puolustuksen pikkutilppasun sitä vasurilla ja Velasquez ja viikonlopun 12 maali sillä pohjanpalon porukka 1-0 johtoon ja oli komea viimeistely. Loistava viimeistely, hieno vasemman jalan nosto ja erinomainen tempokuljetus ja monipuolinen viimeistelijä, että toi ei ihan ehkä täydellinen laukaus ollut, mutta toi meni tällä kertaa maaliin asti. Erinomaisesti kyllä täydestä juoksuvauhdista siitä, pikku tuollainen chippaisu periaatteessa vain sinne pallon alle vasurilla. Käytännössä juoksuliikkeestä vielä tuo kyllä viimeistely. Huima viimeistelyjä näin, kun on muutama minuutti. Ottelua pelattu, pohjanpalon porukka johtoon lukemin 1-0. Joo, ja tuskin maalit jäävät tähän, että toi tietysti täytyy ottaa huomioon, pelaajat on tosi isolla kuormalla olleet turnauksessa, että on heidän viides ottelu. Finaalistit ovat ainoat, jotka pelaa viisi ottelua, että muilla joukkueilla on tänään ollut yksi sijoituspeli, ja he ovat pelanneet aamulla jo aikaisin välierät, ja turnaus päättyy nyt sitten tähän viidenteen peliin, että toivotaan, että finaalin panokset luovat niin kovan yrityksen myös pelaajia, että saavat vielä kaikki tässäkin pelissä irti. Tässä pohjanpalon joukkueen hyökkäyksen ja keskikentän oikeastaan pohjustaa siinä tuo klubinuorison osasto. Siinä Alberto Velasquezin yhdessä myös Anton Nylund ja Bruno Katsi, jotka tuossa keskikentällä sitten operoivat. Joo, Katso on nimenä varmaan monille tuttu, kun seuraa suomalaista futista, että Brunon isoveli Kalle Kats, 2000 syntynyt toppari, pelaa tällä hetkellä Tampereen Ilveksessä ja oli mukana myös 21. maajoukkueessa tuossa, kun ne pikkuhuhkajat taisteli EM-lopputurnauspaikasta. Kalle Kats myös klubin kasvattaja ja taisi siirtyä tuossa viime kaudella Ilveksen. Joo, riveihin. Ja Käpylässä pelasi ennen klubia vielä nuorempana poikana. Että toi, mielenkiintoinen sivuvapaa potku nyt Radetskille. Erikoistilanteista tässä iässä tehdään aika paljon maaleja. Näiden puolustaminen on usein vielä haastavaa, mutta nyt jäi
Huuka Rannikon toimitus aika vajaaksi. Ja sitten taas mennään. Ja lujaa mennäänkin. Ja sama nuori mies Velasquez siellä haastamassa Radetskin puolustusta. Mutta tällä kertaa mustaasuinen Radetskin puolustus hoitaa tuon Velasquezin. Ja välittömästi iskee sitten vastaan. Otto Eloluoto levittää oikeaan laitaan. Siellä Rasmus Tuomi nyt pallon kanssa lähtee puskemaan keskelle. Siinä tulee kaksi sinipaitaa vastaan, mutta Tuomi onnistuu pallon pitämään. Ja hyvä jättö siihen taakse boksin rajalle, josta Hugo Rannikon keskitys löytää omia Alireessa Alisadehin sieltä boksista, mutta tällä kertaa Alisadehin viimeistelyyritys menee Santeri Liikasen hyppysiin ja näin jää Radetskin tasoitusmaali ainakin vielä toistaiseksi haaveeksi. Nyt otetaan Velasquezilta siinä. Nyt Ilveksen Rasmus Halonen tai Ilveksen pelaaja täällä turnauksessa Radetskin pelaaja, niin puolusti erittäin hyvin Velasquezia vastaan. Eli pyrki etupuolelle, kun syöttö tuli kohti häntä ja noin häntä vastaan pitääkin puolustaa. Että pitää irti pallosta mahdollisimman paljon. Lännin puolelta tuleva Radetskin joukkue koostuu suurimmaksi osaksi FC Interin ja Ilveksen pelaajista. Siellä myös toki FC Jatsin Salon palloilijoiden TKT:n Kaapo ja Nokian palloseurastakin löytyy yksi pelaaja. Samoin pallo Iiroista Raumalta. Nyt lähtee sitten Liikanen siellä seikkailemaan, mutta seikkailee sen verran tyylikkäästi, että ei ongelmia. Joo, se oli mukava, kun otit näitä seuroja esiin, että meidän näistä kolmesta lännen jengistä, kun meillä on täällä mukana, niin vähän tämmöinen divarijengi, jos miettii pelaajien seurastatuksia. Eli meillä on kenttäpelaajista 7 vaan pelannut ikäluokan pääsarjaa, eli eteläistä liikaa. Ja sitten on monta pelaajaa, kun on pelannut ykköstä ja jopa 3 kakkosesta asti. Et se on aika harvinaista, että se kakkosesta asti on noussut tänne. Mutta kuitenkin näissä pienemmissäkin seuroissa ne parhaat pelaajat ovat osoittaneet, että pystyvät olemaan ihan valtakunnallistakin kärkeä ja pääsevät nyt sitten kohtaamaan esimerkiksi just HJK-pelaajia, joita tässä pohjanpalossa on 7. Ja nostitkin sieltä jo ottanut tuolla ihan alkuminuuteilla tuon Alisadehin, joka siis Tampereen kisatovereiden pelaaja, ja sanoitko, että pelaa kakkos... Joo, nousevat nyt ykköseen syksyksi, mutta pelasivat tämän kevätkierroksen siellä ja hän teki 4-5 maalia per peli sillä sarjatasolla, mutta on onnistunut täälläkin ihan kohtuullisen hyvin. 4 maalia tuossa välierässä, se on ihan hyvä statement. Kyllä. Jälleen tulee sitten pohjanpallon porukkaa. Nyt on vaan sitten lippu pystyssä, paitsi on merkiksi, joten Bruno Katsin kova juoksu menee siinä mielessä hukkaan, että siitä ei ihmeitä saada aikaiseksi. Joten paitsi on jälkeisellä vapaapotkulla jatketaan. Kolmannes pelattu suunnilleen tästä ensimmäisestä puolituntisesta. Ja pohjanpalon maalintekijänä siis Alberto Velasquez. Mutta on siinä Radetskin porukallakin paikkansa jo ollut. Joo, tässä on nyt ottelun kuva ollut se, että Radetski on ehkä enemmän ollut pallossa ja pohjanpalo on vahvasti satsannut vastaiskuihin. Et kyllä siellä Radetskillakin tulivoimaa riittää, kunhan vaan maalipaikoille pääsevät. FC Jatsin Eili Kiiskilä siinä pelintekijän roolissa äskeisessä hyökkäykseen lähdössä. Ja nyt ollaan jo vasemman laidan puolella, jossa Alisade pallossa kiinni tavoittelee sieltä boksin reunalta Otto Eloluotoa, mutta Eloluoto ei tuohon palloon pääse, kun pohjanpalojen puolustus iskee tiukasti kiinni, mutta hyvä vastakarva siitä ja pallon riisto välittömästi menetyksen jälkeen. Joo, pohjanpalo on nyt tosi passiivinen, että he eivät laita palloon painetta, että siellä olisi kyllä nyt tiloja Radetskille pelata muullakin tavalla, kun nyt lähti vähän kaukaa murtava syöttö, mutta hyvin Eloluoto se hakee. Pikkuisen antoi sinaali Alisade vähän käsillä vauhtia puolustuksia ja pelasi sillä itselleen sen vähän enemmän tilaa, mutta ei riittänyt tällä kertaa. Veto kuitenkin parista kympistä. Se menee metrin verran yli Liikasen vartioiman maaliin ja maalipotkulla jatketaan. Joo, eli Kiiskilä pääsi siinä ampuun. Hänellä on hyvä laukaus molemmin jaloin, mutta nyt ei onnistunut ihan täydellisesti. Lyhyellä lähdetään rakentelemaan pohjanpalohyökkäykseen nousua, mutta mahtaaksi se menee tuossa keskialueella hyvin. Siinä Radetskin porukka paineistaa tuon pohjanpalon hyökkäykseen lähdön ja sen jälkeen pääsee Eloluoto nyt kokeilemaan oikealla parista kympistä, mutta hieman
hieman menee pallon alle veto ja se nousee korkeuksiin. Näin ollen jälleen maalipotkulla jatketaan, mutta hyvin Radetskin porukka kyllä pysäyttää nyt tuon pohjanpallon pelirakenteluyritykset tuossa keskialueella. Joo, nyt taas oli hyvä riisto korkealta ja näistä kyllä Radetski pystyy tilanteita luomaan. Siinä oli vähän kiikun kaankun tilanne. Anton Nylund vähän myöhässä taklas Rasmus Tuomea ja olisi voinut Tuomea toisenlainenkin olla, mutta tällä kertaa jatketaan kulmalla. Siinä aika hyvin Rasmus Tuomi pikkuisen antoi vauhtia siinä Nylundille ja sen jälkeen kaatui itse jatkotilanteessa. Mutta... Joo. Nylundin isä Ville Nylund on pelannut Suomen AMA-joukkueessa ja HJK:ssa pitkään, että hän on myös tällainen toisen polven jalkapalloilija. Kulmapotku tulee sinne taka-alueelle, mutta leijailee koko porukan yli. Vahvasti iskee siinä Tomi Väkiparta, joka on tuossa verkoistilanteessa maalille noussut. Vahvasti painaa, mutta aivan ei riitä sen verran nopeasti pallo sinne kohti kulmalippua ja päätyrajaa karkaa, että Väkiparta ei siinä. Ei palloon pääse, joten maalipotkulla jatketaan. Tuossa kun nostit noita isiä ja sukulaissuhteita, niin pakko kysyä, onko Max Niemisellä jotain, kun on jatstaustaa, niin onko sen suunnan Niemisiin liittynyt? Ei ole, että tämä taitaa olla nämä salibändisukua hän ymmärtääkseni. Tuossa okay. Isän näin just äsken tässä katsomossa, että ymmärtääkseni sieltä on enemmän lajitaustaa. Kyllä vaan. Jälleen lähtee pohjanpallon vastaiskujaan. Jos tuo pelirakentelu on hieman vaarallista, vaikeaa ollut, niin nämä vastaiskut sen sijaan toimivat. Ja jälleen kerran Alberto Velasquez iskee pallonverkkoon. Käy siellä tuomari kyselemässä, että onko kaikki ok. Ja Velasquez toisella maalilla pohjanpallon porukka 2-0 johto. Joo, siinä on käytännössä koko pelissä ollut pohjanpallolla 2 hyökkäystä ja samanlaisia hyökkäyksiä. Eli löydetään Velasquez, ollaan itse aika syvällä ja paljon tilaa hyökätä sitten kun saadaan pallo, mutta toi kyllä ei voiko ihailla, että millaisella prosentilla hän nämä paikat hyödyntää, että loistava maali taas. Siinä löytyy nuorelta mieheltä kyllä aika mukavasti sekä nopeutta että pallokontrollia tuossa vauhdissa vielä. Joo, ja sitten vielä viimeistelytaito on erinomainen, että hänellä on niinku ajatus siitä aina, että miten viimeistellä. Nyt on Tuomen paikka. Ei. Hyvä blokki Julius Puttoselta. Niin, maalintekijöitä kun ei koskaan ole liikaa, niin kyllähän tämmöiset Velasquezin tyyliset pelaajat ovat aina kullanarvoisia omalle joukkueelle. Se on joskus niin, että monesti tuo maalintekotaito niin antaa sitten vähän vapauksia niin sanotusti muista hommista. Mutta nyt katsotaan Radetskin kulmapotku. Tällä kertaa se tulee tuolta päärakennuksen puoleiselta kulmalta ja pohjanpalo porukka selvittää sen ensimmäisen kerran ja myös toisen kerran, kun Onni Juvonen, Järvenpään palloseuran peluri, pistää siinä pallon mustapaitojen kautta sivurajasta yli ja näin pohjanpalon joukkueelle sivuraja heitto. Loistavasti siinä Juvonen ohittaa painetta antavan Rashikan, mutta tuo hyökkäysyritys tyrehtyy sitten jälleen siihen keskialueelle. Rauhassa hoitaa Eeli Kiiskilä nyt tuon tilanteen, tavoittelee sitten Eloluotoa sieltä laidasta, mutta aivan ei. FC Jats junioreiden pelurin syöttö tavoita tuossa tilanteessa Eloluotoa, mutta jälleen kerran välittömästi iskee Radetskin porukka tuossa keskialueella takaisin ja vastariistoja on kyllä nähty todella monta nyt Radetskin joukkueelta. Joo, hyvin toimii menetyksen jälkeinen reagointi ja nyt vaan viimeisen kolmanneksen ratkaisut, laukaukset ja viimeiset syötöt, niin ne ovat olleet vähän hätäisiä, et ei ole ihan riistot vielä ainakaan tuottaneet maalipaikkoja. Nyt ottaa sitten Linus Lassila tuossa keskialueella riistoja ja nyt kolisee sitten sukkaan tuo Velasquezin taklaus ja Velasquez saa siitä sitten myös varoituksen.
16 peliminuutin kohdalla, eli vähän reippa puolet ollaan pelattu tästä ensimmäisestä. Joo, Velasquez taklas siinä Radetskin toppari ja Tomi Väkipartaa, joka on myös FC Jatsin pelaaja. Hän on pelannut hyvin vahvan turnauksen ja on pelannut jo paljon tällä kaudella P-nuorten ykkösdivisioonaa, että siellä on kuitenkin jo sitten 2 vuotta vanhempia vastustajia ja pärjännyt sielläkin hyvin. Et on myös täällä näkynyt, että on niinku saanut kokemusta kovista peleistä. Ja ennakkotietoja, jos uskominen on, niin Väkiparta tulee myös jälkimmäisen 30 pelaamaan Radetskin joukkueessa, kun yksi poissaolo siellä loukkaantumisten myötä on. Jälleen antaa Radetskin porukka siinä painetta ja hyvin tavoittaa siitä laitaa myöden Eeli Kiiskilä, ja Kiiskilällä on nyt kaista auki. Pallo boksiin, Tuomi jättää sinne taakse, mutta ei pääse ykkösestä siitä kokeilemaan nyt Ali Sade. Ja sen jälkeen Eeli Kiiskilälle aukeaa paikka, mutta hyvin siinä pohjanpallon joukkue nyt puolustaa tuon oman boksin. Erittäin hyvin puolustaa omaa boksia, joo, mutta oli Radetskilta taas hyvin rakennettu hyökkäys ja voisi toivoa jopa, että he saisivat maalin, niin tulisi tälle pelille myös vähän lisää jännitystä. Ja sehän on toki mielenkiintoinen tässä formaatissa, kun loistavasti pääsee siinä Max Nieminen nyt kokeilemaan ja saa painettua vielä aika hyvin tuosta ilmasta palloa, mutta puolisen metriä menee yli yläriman. Eli nämä sijoitusottelut pelataan niin kuin yhteen, nämä on yksi kokonainen ottelu, eli ne alkulohkopelit oli niin, että molemmat puoliajat omia matseja, mutta tämä on yksi matsi. Juuri näin, ja mielenkiintoinen on tosiaan se, että kun molemmilla joukkueilla koko porukka vaihtuu. Kyllä. Maalivahtia myöten. Toki tietysti, kuten sanottua, esimerkiksi Tomi Väkiparta jatkanee tuon jälkimmäisen 30-senkin, mutta nämä siis loukkaantumisista johtuvia juttuja. Mutta se luo aina sitten vähän uudenlaisen voimaisuuden asian tuohon jälkimmäiselle puoliskolle, kun porukat muuttuvat. Kyllä. Kuten juuri alkusarjan ottelut näiden joukkueiden välillä kertoivat. Jälleen tulee nyt Radetskin porukka vahvasti. Pallo sinne boksiin ja pikkuisen sivuun. Sieltä ei vetopaikkaa löydy. Ja lopulta sitten Kiiskilä törmää siinä 3 pohjanpallon puolustajaa. Joten ahtaaksi vähän tuntuu menevän tuo Radetskin viimeisen kolmanneksen boksin oikeastaan nuo hyökkäystilanteet. Joo, on useampi hyökkäys puuroutunut tällaiseen sen ihmissumaan jopa, että ehkä voisivat vähän enemmän käyttää myös leveyttä mukana ja ehkä vähän nopeammin pyrkiä päättämään hyökkäyksiä. Et nyt ne on muutamat puuroutuneet. Siinä Emil Frondelius, Krangula IFK:n peluri, nosti tuossa tilanteessa äsken pohjanpalon hyökkäyksen, mutta nyt tulee sitten mainiosti siinä Albion Rashica, FC Interin peluri, tuohon tilanteeseen ja jälleen pallon Risto Radetskille. Rashican keskitys tavoittelee sieltä Ali Sadehia vitosen viivan tuntumasta, mutta hyvin hoitaa siinä Julius Puttonen pohjanpalon puolelta tuon pääpallotilanteen. Mut kyllä tässä nyt pelin kulku on aika selvä ollut tämä 20 minuuttia, että pohjanpala puolustaa useilla miehillä aika matalalta ja Radetski hyökkää ja pitää palloa ja sitten pohjanpalo lähtee todella vaarallisesti vastaan, jos he löytää Velasquezin. Niitä ei nyt montaa vielä ole tullut ja nytkin Eeli Kiiskilä pysäyttää hyvin. Mutta 2 hyökkäyksestä 2 maaliin, niin se on kyllä valtava prosentti. Se on juuri näin. Ai kun laittelee siitä pikkuisen nyt sitten Velasquezia nippuun tuossa tilanteessa. Rasmus Halonen taisi olla. Näin taisi olla Ilveksen puolustaja. Ilveksestä on myös Radetskin joukkueen ensimmäisen puoliskon maalivahti. Nyt menee sitten Velasquez nurin ja pallo pilkulle. Kyllä. On siinä on tehot kunnossa nyt. Saa nähdä, meneekö Velasquez sitten itse laukomaan hankkimansa rankkarin vielä ja tavoittelemaan sitten hattua. Toista hattutemppua tälle päivälle. Kyllä siellä joukkuekaveri Bruno Katz, myös siis seurajoukkuekaveri, käy siellä heittämässä pallon
Alberto Velasquezille ja Velasquezillä nyt mahdollisuus iskeä 14 maali tähän viikonloppuun. Vastassa siis Ilveksen veskari Niilo Husu. Veto on hyvä, Husu on hyvin tilanteessa kyllä mukana, mutta aivan ei nyt, voi sanoa, että mitta ei nyt riittänyt. Joo. Husulla tällä kertaa tuo. Hyvin hän oli mukana, mutta ei, laukaus oli kuitenkin riittävän tarkka. Mutta tässä nähdään hidastuksena. Kyllä Husu on erinomaisesti tilanteessa mukana. Joo, Niilo on varmasti tämän tapahtuman lyhin maalivahti, mutta hänessä pitäisi tulla ihan miehen mittainen aikanaan, että se on tässä vaiheessa ikää tietysti, kun se pituuskasvu ei välttämättä vielä alkanut, niin toi iso maali ja maalivahdin rooli, niin se on aika raaka, mutta Niilo on teknisesti erinomainen ja ymmärtää peliä hyvin ja avaa hyvin ja molemmat jalat toimii, että on pelannut vahva turnauksia, että harmi, että nyt ei onnistunut. Niin, tässä on aika, sanotaanko, erikoinen ollut tuo Husun ensimmäinen, tai tämä 23-minuuttinen, mitä on ollut. Kolme maalia on selän taakse mennyt, ei taida yhtään torjuntaa olla, mutta eipä ole kyllä ollut mitään muutakaan tekemistä. Ei, ehkä toisessa maalissa pikkusen nopeammin olisi voinut vastaan tulla blokissa, mutta toi ei tällä, ei häntä voi niistä maaleista syyttää. Ei missään nimessä. Ja tuo on. Kuten tiedetään, maalivahdin rooli on välillä yksinäinen ja vallankin siinä vaiheessa, kun oma joukkue painaa ja painaa tuolla toisessa päädyssä, niin siinä ei paljon tekemistä ole. Nyt hoitaa sitten Alec Edman tuossa tuon katkon ennen kuin Velasquez palloon pääsee. Alec Edman kaarinan poikien pelureita. Joo, ja pelannut myös tosi hyvän turnauksen Alec, että vaikka pelaa myös Kaapossa, joka ei ihan korkeimmalla tasolla pelaa, niin on täällä pärjännyt ihan hyvin vauhdissa mukana. Taitava vasenjalkainen pelaaja. Nyt tavoitellaan sitten Katsia, ja Katsi ei tuossa tilanteessa paitsiossa ole, mutta eipä kyllä myöskään pääse siinä väkiparrasta nyt sitten ohi, eikä palloon edes kiinni. Nyt saa sitten myös Niilo Husu hieman jalalla peliä. Muista, onko ensimmäinen kerta kyllä tämän matsin aikana, kun Husu saa siinä vähän hommia itselleen. Rauhassa rakentelee nyt Radetskin porukka oikeaan laitaan, pelataan Rasikalle pallo. Rasikalle ei tilaa tuosta aukea, joten ei muuta kuin palautus väkiparalle, ja väkiparta lähtee sitten pitkällä tavoittelemaan. Ja nyt on kyllä hyvä, on hyvä heitto väkiparalta tuo. Peloluoto palloon pääsee, ei pääse kyllä vaan siitä niin sanotusti ykkösellä vauhtiin ja menettää lopulta pallon sinipaidoille. Mutta siinä oli jälleen väkiparalta kyllä erinomainen pitkä pallo tuonne laitaan. Nyt tulee Kats. Bruno Kats katselee siellä selän taakse ja sen jälkeen tavoittelee nousevaa Onni Juvosta, mutta Juvonen ei tuohon palloon ehdi. 25 minuuttia täyttyy, joten vitonen vielä jäljellä tätä ensimmäistä puoliskoa, jota Pohjan pallojoukkue Alberto Velasquezin kolmella maalilla johtaa lukemin 3-0. Mutta kuten sanottua, niin ei ehkä suoranaisesti pelin tapahtumia kuvasta kyllä tämä 0-3 tilanne tällä hetkellä. Se kuvastaa sitä, että Velasquez on saanut kolme paikkaa. se kertoo kyllä kaiken siitä. Joo. Väkiparta siinä vähän levittelee käsiä, että kaverit, hei, pikkusen duunia lisää nyt siinä, että saadaan syöttöpaikkoja auki. Loistavasti iskee tilanteeseen Joni Mustalampi. Grankula IFK-peluri ottaa siitä riistoja ja hankkii vielä vapaa potkun siitä keskiviivalta. Pudottelu sinne alaspäin ja sieltä lähtee sitten rauhassa rakentelemaan nyt Pohjanpalo omalta alueeltaan. Tässä on jonnin verran vaikeuksia Pohjanpalon porukalla ollut tässä lyhyt syöttelyssä ja pelin rakentamisessa, mutta nyt tulee erinomaisesti ja jälleen Velasquezia tavoitellaan. Hyvin pysyy Velasquez siinä pystyssä. Pyörii nyt pallon kanssa boksissa, mutta nyt sitten kolme peluria riittää Radetskin porukasta pysäyttämään siinä. Joo, taitava hyökkäjä. Siinä oli Pohjanpalolta hyvin rakennettu hyökkäys alhaalta asti ja nyt ei ollut Radetskin prässi enää samaa luokkaa kuin peli alussa ja pääsivät rakentaa viimeiselle kolmannekselle asti, mutta nyt Radetski puolusti
oman rangaistusalueensa paremmin. Rasmus Tuomi siellä vähän konkottelee tällä hetkellä, otti hieman osumaa tuossa äskeisessä puolustustoimessa. Kärkipeluri Tuomi oli siinä hyvin tukemassa omaa puolustusta, mutta nyt siinä sitten oikeaa säärtään kyllä pitelee, mutta ja kipeää näyttää tekevän, mutta niin vaan. Totta kai nuori mies hiivatkaa niin kauan kuin vaan vähänkin pystyy. Joo, näyttää kyllä siltä, että Rasmus ei toisella jaksolla pelaa, vaikka hyökkäysvoimaa ehkä tarvittaisiin, sen verran nyt nilkuttaa. Ja Velasquez jälleen kerran, mutta näin ottaa sitten Ilo Husukin kertaalleen Velasquez sinun kiinni. Siinä pääsee jälleen kovan taistelun jälkeen Velasquez vetopaikkaa ja tuolla vahvalla vasurillaan kokeilemaan, mutta nyt on Husu hyvin tilanteessa vastassa ja torjuu tuon yrityksen. Pallo laitaan. Siellä Onni Juvonen pudottelee Joni Mustalammelle alaspäin, mutta sen jälkeen Mustalammen syöttö ei enää omia tavoita. Ja mustapaitojen siuraja heitolla jatketaan pari minuuttia ensimmäistä puoliskoa jäljellä. Ja sen jälkeen tauolla vaihdetaan siis niput kokonaan. Ja katsotaan mitä sitten toiset 11-set aikaan saavat tuolla Jari Litmanen areenan nurmella. Mutta vielä on hetki aikaa myös tässä ensimmäisellä 30-sellä Radetskin joukkueenkin vaikka kavennusmaali tehdä ja näin ollen nostaa vähän osakkeitaan turnausvoiton suhteen. Tällä hetkellä pohjanpano siis vahvasti kiinni 3-0 johtotilanteessa tämän vuoden huuhkajaturnauksen voitosta. Joo, mutta niin kuten alkulohkopelissäkin nähtiin, niin näissä peleissä parhaimmillaan tulee kyllä nopealla tahdilla paljon maaleja, että ei peli välttämättä vielä selvä ole. Että toivotaan, että saadaan loppuun asti ainakin kovaa yrittämistä ja pieni jännityskin ehkä siihen vielä, että kumpi tämän peli voittaa, mutta nyt näyttää pohjanpalo kyllä vahvalta. Että he on saaneet nyt kolmannen maalin jälkeen kyllä pelistäkin paremman otteen. Selvästi pidempiä hyökkäysjaksoja on nyt sinipaidalta nähty. Näitä ei ensimmäisen 20-sen aikana kyllä juurikaan ollut, mutta nyt on sitten jo vähän pidempää vääntöä ja jälleen kerran Velasquez pelaa väkisin itsensä siitä vapaaksi ja vetopaikka vasurille aukeaa, mutta niin Ilo Husu. Joo, toi Velasquezin maalimäärä on jo sellainen, että se on kyllä uhkaa turnauksen historian ennätyslukemat ja muutenkin toi en muista kyllä yhtä dominoivaa hyökkääjä suoritusta nähneeni tässä vuosien varrella, että näitäkin tapahtumia kuitenkin tossa jo toistakymmentä putkeen nähnyt, että kyllä sillainen on kyseessä poikkeuksellinen turnaus häneltä. Joten näyttöjä on annettu siitä, että on lupaava mies ja lupaava mies pistää sitten tällä kertaa päällä pallon sisään ja iskee siitä neljännen maalin vielä tähän puolituntisen loppuun. Kulma potku etutolpalta löytyy Velasquez. Ja taas todistaa, että ei ole mikään yksipuolinen maalintekijä. Että hienosti nousee korkealle hyvällä ajoituksella ja kunnon pusku takakulmaan. Että oikein hieno urheilullinen suoritus. Se päättää myös samalla ensimmäisen puolituntisen ja kuten tässä nyt muutamaankin kertaan on mainittu Radetskin porukalta vahvaa pelin hallintaa, mutta sitten se hyökkäys, viimeiset ratkaisut, ne jäivät vähän sitten niin sanotusti piippuun ja Velasquez 6 paikkaa 4 maalia. Joo, se on kaikki maalitekijät mittarit arvioiden, niin todella huima prosentti. Nyt jännä nähdä, miten pelin luonne muuttuu toisella jaksolla, kuten sanoit, että vaihdot muuttava peli kulkuu tosi paljon ja vielä kuitenkin 30 minuuttia turnausta ja matsia jäljellä. Täällä on hieno nähdä, että on katsoma ihan täynnä porukkaa, että on muut joukkueet, muut 10 joukkueet ovat jo päättäneet oman turnauksensa, että siitä tulee jo pari sataa katsojaa ja heidän valmentajista ja muista taustoista tulee äkkiä 100 ja sitten täällä on paljon vanhempia paikalla, jotka ovat hakemassa tietysti pelaajia kotiin tapahtuman jälkeen ja tulee katsoa finaalia. Ja sitten on vielä heidänkin lisäksi noita
tyttöpelaajia ja heidän taustatoimijoita, eli tähän perään alkaa nyt helmariturnaus suoraan, että täällä on varmaan helposti voi olla jo 1000 rikki katsomo ihan täynnä. Niin, joku kyynisempi sanoisi, että täällä on enemmän katsoja kuin joissain veikkausliigapeleissä no, tällä kaudella. Se on itse asiassa fakta, että täällä on nyt enemmän, mutta tietysti hienoa, että on paljon väkeä. Ja isolle yleisölle nyt on tarjottu Alberto Velasquez Show. Aikamoinen sellainen. Ja kun nostit siinä tuo helmariturnauksen esille, niin se alkaa tosiaan tänään ja huipentuu keskiviikkona. Joo. Ja täältä samalta kanavalta sitten päästään keskiviikkona ihailemaan kaksi viimeistä ottelua Helmari-turnauksesta ja B-finaali. Nähdään sitten suorina lähetyksinä myös tyttöjunioreiden osalta, joten mielenkiintoa riittää myös Helmari-turnauksen osalta. Joo, siis sama konsepti kuin tässä poikien turnauksessa on myös osaamisen kehittäminen isossa roolissa ja toi sellaiset valmentajat valmentamassa, jotka valmentavat näitä pelaajia myös heidän arjessaan, että he näkevät vähän, että missä heidän pelaajat menee sit vertailussa ikäluokan muuhun kärkeen ja osaavat sit siitä toivottavasti siirtää infoarkeen. Niin Pohjanpalon joukkue, jos otetaan tämän ottelun vähän valmennuksesta kiinni, Edward Kukko ja Jussi-Pekka Savolainen Pohjanpalon joukkueen valmennuksessa Mahmud Merdan ja Atte Mäki sitten tuolla Radetskin puolella, vai oliko? Itse asiassa sulla on viime vuoden valmentajat todennäköisesti, eli tässä on Ilari Aho HJK:sta. Totta, ja pahoittelut tuosta. Samer Pelic Puotinkylän Valtista on tuossa Pohjanpalolla, ja sitten Radetskilla on Jesse Saarinen TPS:stä ja Joel Mirel Palloiroista. Et Jesse Saarinen on itse asiassa pelannutkin ton Lukas Radetskin kanssa useita vuosia yhdessä junioritasolla ja vähän aikuisissakin. Lähetellään tästä terveiset tuonne Palloliiton päivitysvastaavalle näistä asioista. Joo, eli löytyy netistä nämä väärät. Annetaan selostajille synninpäästö, että hän katsoi tulospalvelusta näitä tällaista henkilöitä. Että toi. Kiitos. Tulospalveluun terveiset. Mutta nyt lähdetään sitten jälkimmäiselle 30:lle ja joukkueet molemmat siis vaihtoivat käytännössä koko porukan siinä pallossa nyt Tomi Väkiparta, joka on Radetskin joukkueen puolelta ainoa, joka tässä nyt ennakkotietojen mukaan jatkaa, tarkistetaan nyt tässä vähän vauhdista sitten vielä, no on siellä itse asiassa Rasmus Tuomikin sitten. Joo, eli mukana. Tuomi putosi tuohon keskikentälle nyt sitten. Joo, eli Tommi Räty, hänen pelikuntonsa oli vähän kysymysmerkki ennen ottelua, ja hän ei näköjään ole tullut kentälle, että sen takia Tuomi jatkoa. Elikkä otetaanpa tuolta sitten kutonen pois ja lisätään kymppi myös omiin papereihin. Ja vahvasti jälleen aloittaa Radetski. Joo, Kalle Räsänen Nokian Palloseurasta tuli hyvin sieltä vasemmalta laidalta. Samuel Laaksonen, FC Interin oikea puolustaja, siinä lampuu, mutta ohi menee. Joo, mielenkiintoinen, miten pelin luonne nyt muuttuu. Velasquez meni myös vaihtoon, joten saapa nähdä, miten se vaikuttaa heidän vastaiskupelaamiseen. Tässä oikealla laidalla pelaa Daniel Vadel, FC Espoon pelaaja, joka näyttää olevan myös nyt kapteeni. Hän on ollut ihan vahvan turnauksen pelannut kanssa, että on hyvä 1-1 haastaja ja menee nopeasti eteenpäin. Et edelleen siellä kuitenkin tätä vastahyökkäysuhkaa myös Pohjanpalolla on. Radetskille tuli nyt mielenkiintoinen kärkipari, että on Ermal Rustemi Salpasta. Isot maalimäärät tehnyt ikäluokkansa ykkösessä, ja sitten toisena kärkenä on Jussi Virtanen Toijalasta. Toijalan pallo 49, ja hän pelaa normiarjessaan vuotta vanhempien sarjassa, ja ovat näitä pienempiä seurojen pelaajia sitten tässä joukkueessa. Nyt nostaa sitten Ahti Haikala Pohjanpalon porukan hyökkäystä ja saa siinä sitten Adam Zaitran syöttöyrityksen sinne kylkeensä. Ja näin pallon menetys siitä sitten Pohjanpalon porukalle, ja Radetski pääsee
rakentelemaan sitten omaa hyökkäykseen nousuaan. Tuomi Väkiparalta jälleen pitkä tavoittelu sinne boksin viereen siellä Rustemi pallossa ja saadaan pelattua siihen pallo Virtaselle. Viereen Virtaselle. Virtanen ei kuitenkaan pääse tuosta viimeistelemään. Hieno syöttö Haikalalta. Tulee Alex Wikström. Joutuu kuitenkin stoppaamaan siihen boksin ulkopuolelle, sen verran siinä pallo meinaa karata. Ja Ahti Haikala, joka tuossa äsken tuon murtavan syötön on pelannut myös vahvan turnauksen. On LPS-pelaaja ja hyvä rauhallinen pallon kanssa tuossa puolustus siinä etupuolella. Pystyy antaa just tollaisia murtavia syöttejä. On myös Velaskeisin parina niin kuin sillä erinomainen pystyy noita murtavia syöttöjä antaa. Nyt siellä on sitten kärkipalana Alex Wikström Käpylän pallosta hänelle. Laajasalon palloseurasta 4 peluria tässä Pohjanpallon joukkueessa. Olle Zingi, Ahti Haikala, Joonatan Lindholm ja Joona Mäkinen ovat LPS:n pelureita. Nyt jää tuo kulma vähän piippuun Pohjanpallon porukalta. Porukka siihen pääsee hyvin välittömästi väliin, mutta sivureen heitolla sillä jatketaan. Tuo sivuraja ei omia tavoita, joten pallo pelataan sinne aina maalivahti Oliver Bastmanille asti. Ja pitkällä tavoitellaan jälleen kerran. Joo, nyt Radetski täytyisi vaan malttaa, että vaikka tietysti 4 maalia kirittävää on tosi paljon, niin silti pitäisi uskaltaa hakea hyviä normaaleja rakennettuja hyökkäyksiä just näin ja päästä vähän lähempää murtautumaan, eikä tuskastua ja hakea vaikeita ratkaisuja. Nopea jälleen riisto siinä musta-asuisella Radetskin joukkueelle. Katsotaan, saako tuosta sitten tilannetta luotua. Hyvin pelaa itsensä siihen keskitysvapaaksi niin sanotusti Kalle Räsänen. Nokian palloseuran peluri. Kalle teki välierässä 2 maalia ja on muutenkin pelannut ihan hyvän turnauksen. On tuommoinen hyvin juoksuvoimainen nopea pelaaja, että urheilullisuudella pärjää erittäin hyvin. Kulmapotku. Saadaan myös näkymään kameraankin aivan tuo perimmäinen tuolta aivan yksinään on nyt siinä Rasmus Tuomi vitosen viivalla, mutta Tuomen ja Radetskin joukkueen harmiksi tuo pusku. Se suuntautuu suoraan maalivahti Jone Tarkanmäen syliin, FC Espoon maalivahti Pohjanpallon joukkueen toisen jakson veräjän vartija. Siinä Joona Mäkinen tarjoilee palloa seurakaveri Singille, mutta Singi ei tuossa palloon pääse, kun Radetski katkoo. Sivureen heitosta ei paljon lapsille kerrottavaa jää. Nopeasti pääsee siinä musta-asuinen Radetskin joukkue jälleen palloon kiinni ja lopulta sitten avustavan lippu nousee sen merkiksi, että pallo käy siellä sivureen ulkopuolella ja näin Radetskin sisään heitolla jatketaan. Nopeasti ottaa siinä Ahti Haikala pallonhallinnan Pohjanpallon joukkueelle, mutta syöttö ei omia tavoita ja menetys tulee. Nyt tulee vahvan näköisesti Tuomi. Loistavasti pelaa itselleen vetopaikan, mutta metrin verran yli. Joo, Rasmus Tuomi on erinomainen tällaisissa tempokuljetuksissa. Pystyy lyhyillä kosketuksilla siirtelee palloa pienessä tilassa ja hakee jalkansa vapaaksi. Nyt harmikseen ampuu yli, mutta on kyllä erinomainen tuollainen juoksuvoimainen kymppipelaaja, joka etenee usein kuljettamalla. Ei niinkään sellainen, mikä antaisi ne ratkaisumurtavat syötöt, vaan usein niin kuin kuljettaa itse ja hakee paikan sitä kautta. Paavo Hälli, Salon palloilijoiden pelaaja, siinä nyt pallossa kiinni. Vähän ahtaaseen väliin, siinä Hällillä nyt pallo pelataan, mutta pallo menee kuitenkin sitten
sinipaidoista ulos, joten näin Radetski selvittää hetkellisesti tuon tilanteen, mutta sen verran tuo prässi siinä tuottaa tulosta, että Pohjanpalo riiston ottaa siellä hyökkäysalueella. Ei pysty kuitenkaan hyödyntämään sitä aivan suoraan maalipaikan kääntämiseksi, vaan joutuu pyörittämään ja kierrättämään sieltä alhaalta. Nyt pallossa kiinni Daniel Vadel. Vadelille uudestaan pallo, joka pudottaa sen vain välittömästi alaspäin Joa Moisaselle. Ja Pohjanpalo selkeästi kontrolloi, yrittää ainakin kontrolloida peliä pallon hallinnan kautta, ja totta kai heille jokainen sekunti, kun pelikyllistä kuluu, niin, ja Radetski pysyy kauempana heidän maaliltaan, niin se on heidän edukseen. Ja sen verran tuossa otetaan kiinni vähän näihin pelaajiin, eli siellä Alvar Nikula ja Julius Puttonen ovat siellä Pohjanpalon puolustuksessa. Jatkoivat siis ensimmäisen puoliskon myötä myös tämän toiselle puoliskolle. Pitkällä tavoitellaan sieltä puolustuslinjasta mustapaitoja, mutta siinä Pohjanpalon sinipaidat hoitavat tuon. Nyt on kyllä paitsi on hajuinen tilanne, ja sitä se myös on. Alex Wikström siinä pallon perään lähtee, Käpylän pallon peluri, mutta on siinä metrin pari paitsi on puolella, ja lippu nousee aiheellisesti. Liikkuvasta pallosta annettiin vapaapotku, niin joutuu uusimaan. Vapaapotkun antoi siinä Kasperi Kantola Interin pelureita. Ja nyt puolustaja antaa sinne maalivahti Pastmanille, mutta nyt on vaikeuksissa sitten pahasti tällä hetkellä Radetskin porukka, ja sieltä vaan käy Wikström tuikkaamassa pallon sisään. Vähän siinä nyt Oliver Bastman myös loukkaa tilanteessa itseään. Tässä nähdään nyt tuo tilanne uudestaan. Joo, Bastmanilta vähän potku epäonnistuu. Ehkä oli myös väärä päätös. Siinä olisi vasemman toppari kautta pystynyt vielä peliä helposti avaamaan. Ja hyvin siinä Alex Wikström menee tilanteessa loppuun asti ja liukuu pallon maaliin juuri ennen kuin Bastman siihen ehtii. Bastman ottaa siinä vähän osumaa polveen, mutta saattaa olla, että siinä se harmitus sattui vähän enemmän sinne polmeen kuin pelkästään tuo koppasu. Joo, ehkä siinä oli myös juuri näin, että oli henkistä kolhua ihan yhtä lailla kuin fyysistäkin. Näin siis lukemat tämän myötä 5-0, ja kun 10 minuuttia on pelattu, niin kyllä tässä vähän semmoista makua on, että aikamoisen vuoren saa kyllä Radetskin pojat kiivetä, jos meinaavat tämän pelin vielä tästä kääntää itselleen. Nyt tulee vahvasti Daniel Vadel oikeaa laitaa pitkin. Keskityksen ei sitten kuitenkaan omia löydä, mutta hyvä nousu kapteenin nauhaa vasemmassa käsivarressaan kantava FC Espoon pelaaja Daniel Vadel siinä esitti. Jonathan Lindholm antaa siihen Adam Zaitralle, ja Zaitra tulee boksiin pallon kanssa. Ei löydä itselleen vetopaikkaa, joten levittää sinne boksin reunalle nousselle Olle Zingille. Ja sen jälkeen lopulta virhe ja rike, joka vihelletään sitten Radetskin puolustuksen hyväksi, ja siitä vapaa potku mustapaidoille. Painetta antaa maalin iskeä nyt Alex Wikström. Mutta ainakin toistaiseksi Radetskin lyhytsyöttöpeli toimii, ja heti kun sen ääneen sanoo, niin Adam Zaitra ottaa siitä syötön katkoi ja kääntää jälleen hyökkäyssuunnan sitten sinipaitojen hyväksi. Nyt tulee kivalla kompolla siitä Pohjanpalon porukka, mutta ei vielä ainakaan pääse murtautumaan boksiin asti. Ja lopulta sitten pudottelu aina sinne toppari-pari Alvar Nikula Julius Puttonen kaksikolle. Nyt tulee sitten pallon menetys siis. Tai voidaan sanoa enemminkin, että pallon riisto Radetskin porukalta. Ja se avaa nyt vähän paikkaa mustapaidoille, mutta ei onnistu siinä nyt Jussi Virtasen keskitys omia löytämään. Ja näin ollen tuo kavennusyritys, se tyrehtyy siihen. Ja nyt on Pohjanpalo saanut
pelistä sikäli hallinnan, että peli kulkee kyllä just heidän haluamallaan tavalla. Ja nyt kun Radetski on pikkusen ehkä lamaantunut tuon viidennen maalin jälkeen, niin pohjanpallo on myös pystynyt hallitsemaan palloa paremmin ja saamaan pidempiä pallonhallintaketjuja. Ja ihan laadukkaasti pelaavat tällä hetkellä johtoasemassa. Paavo Hälli ei siinä, ei pärjännyt tuossa taistelussa Daniel Vadelin kanssa. Sama pari valjakko ottaa jälleen yhteen. Vadel hoitaa tuosta pallon alaspäin Joa Moisaselle. Järvenpään palloseuran peluri Moisanen pelaa palloa eteenpäin. Wikströmi siinä lähellä, ettei käsivirhe tuossa päätä tuota pohjanpalon jengi hyökkäysyritystä. Saitra on tuossa keskikentällä paljon ollut nyt pallohallinnassa viime aikoina. Pohjanpallon puolelta hyvin haetaan Vadelia. Vadelta loistaa harhautukset ja pelaa itselleen vetopaikan, mutta sen verran siinä nyt virittäminen kestää, että sieltä ehtii taustalta mustapaitoja lisää eteen. Nyt ottaa hyvän liukkarin siinä sitten Ahti Haikala ja Laajasalon palloseuran peluri. Nätti riisto boksin nurkalla. Joo, jos Alberto Velasquez oli ensimmäisellä puolella näkyvin pelaaja, niin tässä toisella on nyt Ahti Haikala ollut, että hän on erinomaisesti pyörittänyt tuota pohjanpallon pallollista peliä. Rusteemi ei siinä nyt pääse puolustuksesta läpi. Tulee kuitenkin hyvin sinne auttamaan omaa puolustusta välittömästi ja liukutaklauksella sitten riistää pallon. Sen jälkeen jää sinne makoilemaan kentän pintaan. Tiedä, loukkaa itseään siinä äskeisessä tilanteessa. Joo, Rustemilla on isot maalimäärät sarjasta ja seurasta ja kovat odotukset varmaan sitäkin turnauksen osalta ollut. Ja, nyt on ehkä vähän ollut pettynyt omaan maalimääräänsä, että oliko 3 avauspäivänä tänään välierässä 1-4 yhteensä, mutta tiedän, että on sen verran kunnianhimoinen tyyppi, että olisi varmasti enemmänkin halunnut osua. Ja nyt tässä pelissä kyllä on näyttänyt jalka todella raskalta siihen nähden, mitä hänellä on niin kuin turnauksessa aiemmin ollut, että on turnauksen kuorma näkyy kyllä selkeästi. Rustemi ohjataan siitä sääntöjen mukaisesti kentän reijän ulkopuolelle hoitotoimenpiteiden jälkeen ja näin ollen. Katsotaan, tuleeko siitä itsessä vaihto. Joo, eli Kiiskilä on tulossa takas kentälle, että hän tulee tuohon keskikentälle ja Rasmus Tuomi tuli samalla pois ja toi. Rustemi menee takaisin, eli Kiiskilä meni vaan Tuomen tilalle. Näin siis puolitettiin Tuomen ja Kiiskilän osalta tämä jälkimmäinen puolituntinen. Nyt siinä sitten pilli soi, kun Vadel menee nurin. Siinä nyt suurta rikettä ei ollut, mutta sen verran tuomaristo katsoi, että rikettä on, että pilli soi ja vapaavatko siitä palkintona. Joo, erotuomari kouluttaa ja tarkkailla, että istuu tässä mun vieressä katsomusta. Ei vitsi hirveästi uskalla arvostella tuomioita, mutta ei kuulu vaikka välillä tapoihin. Mieli tekisikin. Eipä kuulu yleensä tapoihin, koska olen todennut, että vaikka kuinka itse olen tuomarikortin joskus suorittanut, niin kyllä nuo kaverit tuolla kentällä aika paljon paremmin se homma hoitaa kuin meikäläinen luureissa. Että parempi pitää yleensä mölyt mahassa, niin ei tee itsestään tyhmempää kuin jo valmiiksi onkaan. Joo, ja erotuomarit on tärkeä osa peliä ja se, me tarvitaan myös vahvoja hyviä erotuomareita, jotta suomalainen jalkapallo menee eteenpäin. Et sikäli on tosi hienoa, että he ovat täällä mukana niinku nuorella kaarilla oppimassa ja tekemässä. Että on nuoria lupaavia tuomareita paljon. Ja kuten puhuttiin jo siinä ottelun alussa, niin se on yksi hieno osa tätä koko turnausformaattia niin huuhkajaturnauksissa kuin helmariturnauksissa. Että myös kyllä tuomarit ovat niin sanotusti koulutuksen alla tässä nämä 4 päivän turnaukset. Ja se on hyvä. Se on osa kuitenkin peliä. Ja tärkeä osa sellainen. Juuri näin. Sitten vaihdetaan myös pohjanpalon puolelta. Anton Nylund taisi tulla nyt toppariksi. Joo, ja vaihtoon lähti siitä Alvar Nikula. Joo, eli
Nylund, joka pelasi ekalla jaksolla keskikentällä, niin tuli nyt sinne topparin paikalle. Nyt ottaa vähän käteen tuossa tilanteessa, mutta se on sitä verran kovasti tahaton tuossa tuo Kiiskilän osuma, että siitä ei pilli soi. Mutta ei saa Radeskin joukkue myöskään tuota tilannetta nyt hyödynnettyä. Reilu 10 minuuttia ottelua jäljellä, 5-0 lukemat Pohjanpalon joukkueelle. Ja vahvasti on nyt Pohjanpalon joukkue kiinni uhkajaturnauksen 2022 vuosimallin voitossa. Joo, ja nyt Pohjanpalo syöttää hyvin ja Radetskin puolustusmuoto on selvästi enemmän levällään, niin Pohjanpalo pystyy ne noin välit hyvin löytämään ja hyödyntämään. Nyt Rustemi tulee kentän laidalle ja haluaa vaihtoa. Rustemi huutelee siinä valmennusjohdon suuntaan, että vaihtoon ei pysty. Näin ollen sieltä sitten Tampereen kisatovereiden Alireessa Alizade tulee siihen kentän laidalle, ottaa muutama lämmittelyaskeleen ja palaa sitten kohta kentälle Rustemin tullessa vaihtoon. Hyvä blokki siinä Samuel Laaksoselta. Laaksonen myös FC Interin pelaajia. Interin pelaajia tässä Radetskin joukkueessa on aika monta. Seitsemän kappaletta. Joo. Sieltä tuli sen verran vankasti aluevalmentajalta välittömästi numeraali, ettei tarvinnut itse ruveta. Siellä oli kirjoitettu sinne ylös. Joo, löyty muistiinpanoista helposti. Se on hyvä. Näin on sitten pettyneen Erman Rustemin uhkajaturnaus tämän vuoden osalta, taikka kaikkien vuosien osalta, on sitten paketissa. Ensi vuonna sitten jälleen uhkajaturnauksessa uusi ikäluokka, eli näitä herroja vuoden nuoremmat sitten miehittävät Eerikkilän. Kyllä. Ensi kesänä. Hyvin pelaa siinä tilanteessa Haikala, mutta joo, oli erinomainen yritys päästä pallo itselleen ja pyörähtää ympäri, mutta hyvin Tomi Väkiparta luki sen tilanteen. Joo, kuten sanottiin, niin tämä huuhkajaturnaus on yksi osa tätä pelaajakehityspolkua näille pelaajille ja tästä he alkaa aluetoiminta viidellä eri alueella Suomessa. Pohjoinen, Pohjanmaa, Itä, Etelä ja Länsi ja meillä on semmoisia 5-6 viikon välein yhden päivän leirejä, johon kokoonnutaan lännen alueelta. Esimerkiksi mä kasaan Tampere, Turku, Satakunta, Ahvenanmaa leirityksiin pelaajat ja sitten siellä on usein myös U15 maajoukkuevalmentaja mukana ja sitten sitä kautta harjoitellaan samoja asioita mitä ekoissa maajoukkueissa ja sitä kautta sitten tehdään myös pelaajatarkkailua, mutta ennen kaikkea se on niinku pelaajille tärkeä tason mittari, että missä he tällä hetkellä menevät muuhun kärkeemmin verrattuna ja sitä tämä huuhkajaturnauskin tietysti on, että ennen kaikkea sellainen tason mittaus kaikille pelaajille, jotta he saavat tarkeen info, että missä menevät ja mitä tarvitsee, että se oma kehitys jatkuisi mahdollisimman hyvin. Ja varmasti myös voi ja antaakin aika paljon semmoista positiivista lähestymistapaa omaan harjoitteluun ja omaan kehitykseen, kun saattaa olla, niin kuin mainitsitkin, että on niitä kakkosessa pelaavia kavereita. Kyllä. Täällä ja he pääsevät sitten haastamaan noita korkeimman sarjatason pelureita ja hokaavat, että eihän tässä nyt niin hirveästi taidollisesti tai osaamisesti olla niin sanotusti perässä noita poikia, joten se antaa varmasti myös sitten paljon sitä intoa siihen omaan treenaamiseen ja kehitykseen. Joo, sä oot ihan ytimessä tossa, että tässä on niinku, jos munkin alueelta täällä on 3 joukkueellista ja kaikista joukkueista pyritty tekemään semmoinen tasavahvat ennalta. Eli se tarkoittaa sitä, että mun alueelta on se reilu 70 pelaajaa, niin nyt on Alireisalla paikka TK-tennis. Ei samalla. Niin se, nämä pelaajat tulee mullakin 20 eri seurasta. Se on niin kuin melkoinen määrä nykyään ja se seuramäärä on koko ajan kasvamassa, eli se tarkoittaa sitä, että useammassa seurassa tehdään niin kuin hyvää työtä. Että tulee niitä yksittäisiä pelaajia, kun pystyy tällä tasolla pelaamaan. Niin, tässäkin kun samalla kun katsellaan, miten
kehittyy tuo kulmapotkutilanne, niin parinkin kertaa jo mainittu juuri sitä, että kuinka tässäkin on niin kuin pienemmistä seuroista, kuten esimerkiksi vaikka Nokian palloseurasta on pelaaja Kalle Räsänen lännessä mukana, joten on hyvä, että näitä yksilöitä, jotka sitten saattavat omassa seurassaan olla niin sanotusti vähän astetta kovempia kuin itse joukkue on, niin joo, saa sitten täällä tason mitata itseään. Melvin Dahlpumi, joka pelasi Timurosessa täällä, niin jutteli hänen kanssaan eilen, että hän tulee Kemiön saarelta KSF Kimitö Sportföreningistä ja kysyin vähän hänen arkiharjoitusympäristöön, niin hän treenaa ryhmässä, jossa on miehistä alkaen niin 2010 syntyneisiin asti, että heillä on yksi jalkapallojoukkue siellä Kemiöllä ja siinä on kaikki pelaajat, hän on siinä mukana. Joo. Ja on erinomaisesti pärjännyt täällä. Mutta nyt siinä puhuttiin myös, että mistä sit niinku seuraavaksi hakisi sitä seuraavan tason haastetta myös, että pysyy tässä kehityksessä mukana. Niin, kyllä se tärkeää kuitenkin jo tässä ikäluokassa on sitten myöskin siihen kilpailulliseen jengiin päästä tosissaan pelaamaan, koska siinä äkkiä sitten saattaa käydä niin, että jos ei siinä kilpailullisesti taistelevassa joukkueessa pysty olemaan mukana tai harjoittelemaan, niin se saattaa vähän stopata sitä omaa kehitystä. Tämä on just se ikä, että toi kehitys on parhaimmillaan tosi nopea ja sitten jos siinä omassa arjessa antaa hirveästi tasotusta muille, niin ei sitä ei mikään omaehtoinen reeni sitten korvaa. Että kyllä se niinku tärkeää on, että meidän potentiaaliset pelaajat on sellaisessa arkiympäristössä, jossa he mahdollisimman hyvin kehittyy. Niin, ja muistetaan se, että kyllähän ihan lahjoilla pystyy vielä tähän ikäluokkaan asti jotkut tulemaan. Mutta joo, sitten tästä eteenpäin, kun siirrytään jo hommiin, niin kyllä lahjot tasoittuu jo sitten siinä vaiheessa. Joo, se harjoittelulahja on sitten loppujen lopuksi ehkä se tärkein, sit, jos ihan huippua mietitään. Sieltä pitkä kukkupallo sinne keskialueelle ja sen Paavo Hälli käy siinä päällä siivoamassa ja siitä hyökkäyskin käynnistyy. Siinä juuri mainittu Nokian poika Kalle Räsänen kokeilee sitten reilusta parista kympistä, mutta veto jää hieman heppoiseksi ja siinä ei sitten lopulta Tarkanmäellä ole. Ei ole vaikeuksia tuota pysäyttää. Viimeinen 5-minuuttinen käynnistyy aivan kohta ja nyt voidaan kyllä melko varmasti varmuudella sanoa, että etelän suuntaan menee tämän vuoden huuhkajaturnauksen voitto. Joo, tämä on vähän kaksijakoinen juttu, että me ollaan nähty aivan upea Alberto Velasquez show, mikä on niinku ihan mahtavaa, että meillä on tollanen hyökkääjä, joka pystyy noin hienosti viimeistelemään. Ja sitten samalla se tuotti finaalille vähän lässähdyksen, että se ratkesi niin nopeasti, että tämä on mennyt vähän tällaiseksi pelailuksi nyt tämä loppu samalla, kun pelaajat on tosi tosi kovalla fyysisellä kuormalla, vaikka he niinku kaikki parhaansa koko ajan yrittää, niin sitten ei välttämättä enää ihan sillä lailla lähde, kun peli on kuitenkin käytännössä ratkennut. Niin, tämä on kuitenkin näille pojille toinen peli jo tähän päivään ja kello on nyt 1:30. Joo, toki tietysti puolikkaita pelejä. Että siinä ja viides peli turnaukseen ja sitten harjoitukset päälle ja sitten ylipäätään se kuorma, mikä tällaisessa turnauksessa tulee, on iso, koska on paljon palavereita, on yksilökeskusteluita, on videopalavereita ja sitten nukkuminen voi jäädä vähän vajaaksi, kun on aikaiset herätykset ja sitten on kiva uusi jengi, niin ei välttämättä ihan ensimmäisenä laiteta päätä tyynyä, vaikka pitäisi, mutta sekin on osa sitä urheilijaksi kasvamista ja oppimista, että ton palautumisen ja sen puolen oppivat hoitamaan mahdollisimman hyvin. Lepo, ravinto, kyllä, tärkeitä juttuja, mitkä ei välttämättä nyt aina vielä 14-vuotiaalla ihan ensimmäisenä mielessä ole, ja ei, se on ihan ymmärrettävä. Kyllä. Ei ne välttämättä ole aina tällaisella reilulla 40-selläkään. Vielä hakee Radetskin kavennusosumaa tähän loppuun. Mikäpä siinä, varmasti olisi mukavampi päättää turnaus siihen, että tästä vielä ehkä maalin tekisi tähän viime minuuteille. Ja nyt sitten Räsänen taistelee loppuun asti tuon tilanteen. Siinä on rike sitten lopulta ja se pelin päättää, mutta kyllä sinä Räsänen antoi kyllä loppuun asti kaikkensa tuossa tilanteessa. Joo, hyvä vasta prassimenetyksen jälkeen Haikalalla. Vähän ekakastuatsi videonkin perusteella tuossa karkaa ja siihen Räsänen yrittää kovalla voimalla iskeä. Ihan
niin kuin täällä opetetaan, että varsinkin yläalueella, kun pallo menetetään, niin pyritään se heti voittamaan takaisin. Ne tärkeät 10 sekuntia menetyksen jälkeen. Kyllä. Lippu pystyssä siellä avustavalla erätuomarilla ja näin ollen tuo Radetskin yritys sitten katkeaa paitsi jo vihellykseen. Tarkanmäki ottaa siitä pikkuharhautuksella Alizadehin pois tilanteesta ja saa pelattua pallon sitten rauhassa omilleen. Ja näin lähtee vielä pohjanpalo hyökkäys. Vadel tavoittelee siinä tämän jälkimmäisen puoliskon ainoa maalin tehnyttä Alex Wikströmiä. Tuo syöttö ei kuitenkaan Wikströmiä tavoita ja näin pääsee Radetskin vielä nostamaan pari minuuttia jäljellä tätä ottelua ja tätä turnausta. Sen jälkeen on vielä palkintojen jako ja sitten on huuhkajaturnaus tämän vuoden osalta pelattu, mutta kuten sanottua, täällä yhä edelleen leiritys jatkuu, turnaukset jatkuu, Helmari-turnaus, se on tänään alkanut ja katsomossa on paljon jo, tai alueella on paljon jo Helmari-turnauksen osallistujia paikalla ja keskiviikkona huipentuu sitten tyttöjen osalta heidän oma turnauksensa ja kuten sanottua myös kaksi ottelua, kaksi viimeistä ottelua näytetään Palloliiton YouTube-kanavalla suorana ja selostettuna lähetyksenä. Joo, meillä on palkintoja jaossa, niin tietysti finaalijoukkueet palkitaan, mutta myös sitten joka joukkueesta palkitaan paras pelaaja, jonka heidän joukkueiden valmentajat on päättäneet. Ja sitten valitaan turnauksen pelaaja ja turnauksen maalitykki ja turnauksen All-Stars, eli tähdistö, miehistö. Että tossa on pitkä palkintapöytä, mitä kohta mennään putsaamaan. Ja seurataan myös lähetyksessä nuo palkintojen jaot loppuun asti, eli ei lähdetä täältä selostamostakaan kiirehtimään kotiin, vaan katsellaan rauhassa ja näytetään myös kotikatsomoihin nuo palkinnot ja sitten sen mukaan, mitä kaikkea siinä tuleekaan. Siinä Paavo Hälli pysäytti hyvin pohjanpallon hyökkäyksiä, että hän on pelannut myös hyvän turnauksen Radetskin laitapuolustajana, että on Salon palloilijoissa topparin paikalla pelaa, mutta täällä hyvin mukautunut pakiksi. Ja mukava ollut muuten huomata, kuinka tuo nuorissa jo turnauksensa päättäneet pelaajat tässä jälkimmäisellä puolella varsinkin ovat kyllä katsomassa aika mukavaa mekkalaa pitäneet aina noista hienoista suorituksista tuolla kentällä. Kyllä. Siinä on sitä hyvää yhteisöllisyyttä, hyvää meininkiä ympäri Suomen kootuista nuorista jätkistä. Joo, ja sitten miettii, kun pelaajat on torstain tulleet, eikä vaan tunteneet juurikaan toisiaan, eivätkä edes valmentajia, ja jännitys on ollut kova, niin siitä täytyy kyllä antaa huuhkajaturnauksen valmentajille iso hatunnosto, että ovat on ryhmäytymisessä ovat erinomaisesti onnistuneet. Että täällä on joukkueet kyllä olleet yhtenäisiä ja tehneet töitä yhdessä ja kannustaneet toisiaan, että on sillä puolella selkeästi onnistuttu. Ja se on ollut yksi meidän valmentajakoulutuksen teemoistakin, että miten sitä ryhmäytymistä pystytään edesauttamaan ja nopeuttamaan tällaisessa turnausolosuhteessa. Näin päättyy huuhkajaturnaus 2022 pelien osalta ja se päättyy Team Pohjanpalon juhliin 5-0 voitto Pohjanpalon porukalle, joten aika mielenkiintoisia tuloksia. Kaksi puolikasta peliä 6-0 ja 0-5 ja nyt sitten Pohjanpalolle 5-0 tästä koko tunnin mittaisesta ottelusta, joten... Joo, 11-5 meni näiden kahden joukkueen maaliero tässä turnauksessa. Välierät osoittivat, että Radetski voitti 10-1 omansa ja Pohjanpalo 4-0 omansa. Finaalissa oli kaksi turnauksen parasta jengiä. Vähän olisi ehkä toivonut tasaisempaa peliä, mutta sitten taas toisaalta voidaan olla tosi onnellisia siitä, että on niin hieno maalintekijä tässä pelissä esiintynyt, joka tässä just videolla näitä maaleja laukoo ja puskee. Eli Alberto Velasquez. Ja tässä vielä pelin viimeinen maali, joka oli ainoa toisella jaksolla samalla. Alex Wikströmin maalilla Pohjanpalo otti siis 1-0 voiton tästä jälkimmäisestä 30-kin. Ja sitten lähdetään palkintojen jakoja. Ja minä kiitän, mä menen myös jakamaan palkintoja, joten... Ei muuta kuin kiitoksia. Kiitoksia Teemu Eskola. Kiitos. Tästä pelistä ja ei muuta kuin sinne palkintojen jakoon, niin
hoidamme tätä selostamosta no niin. Sitten viimeiset. Kiitos Teemu. Kiitos paljon. Näin sitten katsellaan täältä. Vielä myös kuvan ja äänen kanssa palkintojen jaot. Toivottavasti saadaan hieman informaatiota tuolta myös kuulutusten kautta, jos näitä on tullakseen. Koska tässä selostamossa nyt ei suoranaisesti mitään infoa ole palkinnoista tullut. Kuten sanottua, keskiviikkona seuraavan kerran sitten suoraa lähetystä täältä Eerikkilästä tehdään silloin Helmari-turnauksen kaksi viimeistä ottelua. Niklas Heleniuksen johtama erotuomari kolmikko käy hakemassa omat muistopalkintonsa tästä ottelusta, kuten siinä ansiokkaasti Teemu Eskola jo lähetyksen aikana muutamankin kertaan tilannetta kävi läpi, niin tämä on myös tuomareille hyvä koulutustilaisuus. Ja Niklas Helenius palkitaan myös turnauksen erotuomarina, joten saa myös muutakin kuin muistoplakaatin tai muistomitalin tästä finaalista. Tomi, Läkiparta, Leevi, Palmula, Veikko, Ojala, Eemi, Väre, Timi, Hämäläinen, Kaalit, Kule. Turnauksen MVP-pelaajapalkinto on seuraavaksi tulossa ja sinne kymmenkunta nuorta miestä nyt. Joukkuekohtaiset siis parhaat pelaajat palkittiin finaalijoukkueista. Palkittiin Alberto Velasquez ja Radetskin puolelta Tomi Väkiparta. Ihan koko listaa ei tuosta nyt meikäläisen kynä ehtinyt sauhuamaan noitten kuulutusten myötä. Ville Kumpula, Roope Tahkola siellä ainakin oli mainittuina. Eli jokaisen joukkueen parhaat pelaajat tässä muistolaatan tai muistolautasen käyvät nappaamassa. Emil Väre, että vielä huhuillaan paikalle. Siinä juuri kommentaattorikollegana ollut Teemu Eskola. Huutelee perään, mutta eipä Emilia nyt näy tähän väliin. 11 muuta joukkueensa parhaaksi valittua pelaajaa ovat siellä muistolautastensa kanssa. Finaalijoukkueesta, kuten mainittua, siis Alberto Velasquez ja Tomi Väkiparta, eli numero 14. Se oli kovaa valittua. Niilo Kurvinen, Tomi Väkiparta, Albion Rasita, Linus Abrahamsson, Eevi Kiistilä, Eevi Palmu, Antti Haikala, Alberto Velasquez, Rasmus Tuomi. Ja nyt siellä sitten palkitaan
turnauksen All Stars 11. Niin Radetskin joukkueesta siellä 4 pelaajaa, Rasmus Tuomi, Tomi Väkiparta, Alpio Rasika ja Eeli Kiiskilä tuohon 11. Sen kuuluu mestarijoukkue Pohjanpalosta Ahti Haikala ja Alberto Velasquez saavat myös nimeämisen tuohon vielä muutama peluri sieltä puuttuu. Eli palkit pelaajat Maximilian Aert, Onni Kallio, Niilo Kurvinen, Tomi Väkiparta, Albion Rasika, Linus Abrahamsson, Eeli Kiiskilä, Leevi Palmula, Ahti Haikala, Alberto Velasquez, Rasmus Tuomi. Ja siinä tiedä kuinka hyvin sitten kuului, toivottavasti kuului sinne kotikatsomoihin myös tuo 11, joka sieltä kuuluttamon kautta äsken kerrottiin. Sitten vielä voittajajoukkojen palkitseminen ja myöskin turnauksen parhaan pelaajan ja maalintekijän palkitseminen. Alberto Velasquez, 15 maalia tämän turnausviikonlopun aikana. Ja kuten siinä Teemukin sanoi lähetyksen aikana, niin ei muista vastaavaa suoritusta kyllä 2017 vuodesta asti pelatussa huuhkajaturnauksessa nähneensä. Ja tuo varmasti on ennätyksellinen määrä. Tänään 2,5 tunnin esiintymistä Alberto Velasquezillä välierissä ja finaalissa toinen ja molemmissa 4 osumaa. Ja kun alkusarjasta 7 maalia tehnyt, niin 15 maalia kokonaisuudessaan iskenyt Alberto Velasquez valitaan myös turnauksen parhaaksi pelaajaksi, joten joukkueensa paras All Stars miehistöön kuuluva Alberto Velasquez saa myös siis parhaan maalintekijän ja turnauksen parhaan pelaajan palkinnon, joten nyt loppuu pikkuhiljaa nuorella miehellä kädet noiden palkintopyttyjen ja lautasten kanssa. Seuraavaksi hopeajoukkue. Ja sitten jaetaan vielä hopeamitalit. Siellä innokkaasti jo Oliver Bastman on kovasti lähdössä hakemaan itselleen mitallia tuolta, mutta sinne menee Nure ja muut herrasmiehet jakamaan noita hopeamitalleja Team Radetskille ja samalla alkaa myös Team Pohjanpalon palkitseminen ja nopeasti kun tuosta Pohjanpalon kokoonpanon käydään läpi. Ei muuta kuin nimeä mieleen näiden herrojen kanssa. Santeri Liikan FC Honka, Emil Frondelius, Krankula IFK, Onni Juvonen, Järvenpään palloseura, Joni Mustalampi, Krankula IFK, Olle Zingi, Laajasalon palloseura, Ahti Haikala, LPS myös, Matias Lehikoinen, Espoon palloseura, Jonathan Lindholm, LPS, Joona Mäkinen, LPS, Linus Lassila, EPS, Joa Moisanen, Japs, Jone Tarkanmäki, FC Espoo, Anton Nylund, HJK, Alberto Velasquez, HJK, Bruno Katz, HJK, Adam Zaitra, HJK, Alvar Nikula, HJK, Janne Hietalahti, HJK, Joel Avikainen, HJK, Julius Puttonen, FC Espoo, Alex Wikström, Käpylän pallo ja Daniel Vadel, FC Espoo. Joten nämä nuoret miehet, 2008 syntyneiden
osalta huuhkajaturnauksen voittoon. Ja kuten tuossa muutamaan kertaan tuli jo mainittua ja kuten myös tuossa ensimmäisen puolen tunnin aikana nähtiin, niin Alberto Velázquez kannattaa kyllä nimeä pistää vähän korvan taakse, jos toki tietysti ei ainoa huippulupaus olekaan tässä, niin yksi kuitenkin ihan muistettavista nimistä, joka siis myös turnauksen parhaana pelaajana palkitti. Viimeinen pytty on vielä jakamatta. Ja se jaetaan voittajajoukkueelle Team Pohjan Palolle. Ja sitä siellä noutamassa Pohjan Palon joukkueesta Anton Nylund ja Daniel Vadel. Ja näihin kuviin on hyvä päättää suora lähetys täältä Erkkilän urheiluopistolta Jari Litmanen Areenalta. Huuhkajaturnaus 2022 on tätä myöten taputeltu. Ja keskiviikkona jatketaan sitten Helmari-turnauksen finaaleiden osalta. Siihen asti vaietaan täältä ja kiitellään ja toivotellaan oikein hyvää sunnuntaipäivän jatkoa. Moi moi!